Hei vaan kaikille! Mä olin Rottien nenäpäivästriimissä pelailee partypelejä ja Among Usia, ja tässä mun lempparikoosteet sieltä ja muutama ihan sika hyvä Among Us-peli. Täällä näkyy. Totisesti meillä on mukana Pulla, Tinke, Lakko, terve terve. Ootteko te treenannut Gartic Phonea ankarasti? Joo, ehdittiin tuossa teitä ootelles pelata 5 kierrosta. Niin. Taideteoksia tulossa. Niin me nyt niin paljon olla myöhässä. Lotaastaan. Ja kaikki sai tehty. Ei hyi, miksi? Miksi tää on? Mä en tiedä, mikä toi sana on, toi vika. Olen tuossa aikaa. Hyvin vähän. Hyvin vähän, joo. Ei se tarvi olla kuin tunnistettava. Mitä hän sanoo? Mitä tässä kumitetaan? Kello on mutta tämän verran. Kello on sen verran, että nyt päätyi toi. Mulla on kieli poskella täällä, kun mä koitan piirtää. No, mulla vaan kädet tärisee, ei olisi pitänyt juua energiaa tänään. Tää on joko Simpsoneista, tai sitten tää on se Lakko. Tää oli helppoa. Simpsoneista miten Lakko. Miten mut voi yhdistää Simpsoneihin? Mä mietin just kanssa, että... Kaa, tulkitkaa no, ihmiset, tulkitkaa! Sä teet sä sanoo, että Peetu on harjoitellut, hyvää Peetu. Mitäs Peetu, oot sä koodat sä tai? Hei, mikä tää on? Hei, apua, tästä tulee järkyttävää. Miksi mulla ei oo piirtopöytää? Tämähän on vähän brutal oikeestaan, niin kuin, että mä en tässä niin. Sillä on joko musta tai ruskea tai blondi tai mun mielestä käy koko ajan kampaajalla. Sori, mä en kuohaa. Nyt kun me ollaan meikäntä jostain Robloxista. Hei, se jäi kesken! Se jäi niin pahasti kesken! Miksi mä näen täällä vaan pökäleitä? Kuka tää on? Näissä on aina muutama nakukuva enemmän. Ryskällä ei muotoja haaste. Ei muotoja haaste. Hei, mulla loppuu taas aika. Niin loppuu, kaikilla loppuu aika. Mikä tää on? Hei, mä tunnen tämän. Tää on ihan sikaa. Ei tarvitse meemitä, mä en tajuu. Mikä tää on? Tää on varmaan tämä. Tää on ihan selkeä. Mikä toi on? Ei tässä ole mitään järkeä. Mikä? Hyi on aina paras. Vahvista mukaan! Eiku muokka. Vähän helposti. No niin, vähän tohon. Nyt loppuu aikaan. Se on siinä. Se on siinä. Aivan järkyttävää. Niin suonissa. No, haluatteko te nähdä, mitä te piirsitte? En halua. Ruhon albumista lähdetään. Lakko ja Tinki vainivat rottaa ventissään. Okay. No niin, ja Ryskä pääsi piirtämään helppo sen. Miltä näyttää Ryskän Lakko ja Tinki? Oi vittu. Ai. No kyllä tunnistaa, Tunnistaa. Mulla ei viisikkoa aikaa piirtää toi rottaviisikko ja... Kyllä, missä se rotta on? Mikä tää permanentti on? Ryskä, niin, mikä tää permanentti on? No, Tinke, eikö sulla ole permis? Läpi, joudut ryömiin. Sä tiedät, että siellä on sähkö, kun sä joudut mennä semmoista metallijuttua pitkin. Niin nousee kiharalle tukka itse kullakin. Nousee. Mutta kukaan toi rottailla maksaa niinku kehon ulkopuolella? Eikö toi ruskea maksaa? Oikeassa lajassa. Ei, kun vasemmassa toi ruskea länti. Ai mun maski vai? Maksaa. No, se on kirjan ero. Neljä rottaa näkee Lakon tappamassa Tinkin. No joo, no niin. Voi tunnistaa. Mä ihmettelin, että miksi Tinkelläkin on tuo puukko, kun se selkeästi makaa tuossa selällä ja kuolleena. Niin on ollut perspektiiviä. Ne on molemmat impostoreita, ne on samassa ventissä. Mitä ne duunaa siellä? Tukka ne mennyt vaanii. Termi. Vaani. Ja niitä alavartalot on tosiaan. Niin, eli ventillä. No. Ei ventillä. No. Ei ventistä. Anteeksi, mä kysyin. Pulla piirsi. Mulla hiukset lähtenyt päästä. Neljä roppaa näkee Lakon tappamassa Tinken ventissä. Ja se on tämmönen. Miten tiesit, että se on Lakko? Wow. Niin, sitä mä just... Kyllä, jengen tuli. Siis se kulmakarvasta. Mutta toi oli upea. Niin, pulla, tää on hieno. Mä otan tän. Tää on nää hiukset mieluummin, kun se perviksen saa. Tää oli se lennokkuus, mitä mäkin kuvaan. Ja toi Tinkien tukkatyyli on semmonen niinku ritarin se, semmonen. Niin. Totta. Mä oon mieluummin tää. Mä oon mieluummin tää, kun permis. Ventti permis. Mä sanon, tulee olemaan muutaman vuoden päästä. Ventti permis. Ventti permis. Turska ymmärsi, että Lakko tappaa Tinken Among Usis. Rotat ihailevat. No kyllä. Yeah. Ihailevat, hetkinen. Paskat housut. Tosi kiva. Kiva. Tuo sininen veri. Niin. Ettekö tiedä, että Tinkellä on sinistä verta? Niin, kaikki voisi on sinistä. En ole kyllä todistanut. Niin. Lakko pääs piirtää, Lakko tappaa. Oi jumaa. Wow. Ei. Miten tää on näin graafinen Lakko, vaikka tässä on niinku näitä... Se on aika hauskaa ja tekee vähän pahaa. Niin. On kyllä. Kyllä se näkee aimassa sitä.
Oli puhetta päällä. päällä, jep. Mut Ruho, ihan... toivottavasti sulla tuntuu sit pahalta mun tappaminen myöhemminkin, että ei sitten tarvitse tappaa. No katsotaan. Voi olla, että mä muistan tämän kuvan ja sitten mulla tulee semmoinen kutina, mitä... Ei kun mikä se oli värinä, mikä mulla tulee aina suoleen. No niin. Haluan nähdä, mitä Peetu on vastannut. Punainen Among Us halkaisee sinisen Among Us. Mitä sä kutsut noita? Mikä ton nimi on? Toisen nimi on Lakko ja toisen nimi Tinke. Miten sä kutsut noita? Ihan sillä nimellä. Juu Jane. Minä Among Us, sinä Among Us. Kyllä. Ai niin, Peetulla on vaan se lasten chatti. Sinä ei ole vaihtoehtoja nimeä. Aivan. Tinke pääsi piirtää punainen Among Us halkaisee sinisen Among Us. Ja tältähän se näyttää. Ei jumala. Tuommoinen oikein kuin kaivu. Vertaa tuota luuta vielä. Kyllä. Millä energialla jengi on tullut tänne? Toi on ihan sikasiisti, tämmönen spooki toi hahmo. Kattoo niinku kameraan suoraan. Totta, niinku niin kattoo silmiä ja kaivertaa vielä luuta. Kyllä, ja oi aika puhtaaksi on ollut sun luokse seuraavaksi. Toi kuvakulma oli myös tosi strateginen, koska toi niinku asento peittää sen venttipermiksen. Aika hyvin. Joo. Siellä se on. Tavallaan pelastaa Tinken kunnian tässä. Ei häpäise ruumista. Ei kyllä. Kääntää meistä haavassa. Tää oli Lakko ja Tinke vaanimat rottaa ventissä ja tämmönen siitä tuli. Siis ei, niin. Kyllä peli säilyi. Se kääntyi vähän, niin. Silleen Lakko ja Tinke mun mielestä ja ventti. Et rotat tässä katos ja ehkä vähän jo flippas, mutta jopa permiksestä päästiin eroon kesken kaikkeen. Ja sitä ei muistella. Koko ajan. Tinken kasarifledaat niin kuin jatkuu. Et on permiksestä. Sitten on tällaista kasarirokkifledaa. Lakko piirtää. Lakko ja Tinke hyppäävät uimahypyn pelleasuissa. No pelleasut ei näy näin kauas. Asento lakolla. Siis Tinkellä rastat. Tinkellä on niinku kaikki juhlit. Tinke kokeilee kaikki just tyylit läpi. Mikään ei tunnu oikealta. Tässä on hirveästi nyt inspiraatiota ensi viikon kampaajalle. Niin, no, mulla loppu aika, mutta tämmönen. Kiva, että kuitenkin uikkarit laitoit päälle. Että... Mä leikin piirsin ne viime hetkellä. Niin, mä oon kyllä polvis. Mä oon valehellut niin paljon, kun mulla on noin pitkä nenä. Joo. Niin, meinasin just sanoa, että... No, sun toinen käsi, toinen on todennäköisesti jossain... Selän takana en minä tiedä. Ui. Hei, tässä on ihan... Tinkellä on sama energiaa tässä kuin... Niin. Näit sä ton Lakon kuvan jotenkin. Siis tässä on tosi paljon sama. Paikkoja Lakonkaan. Niin, ootte. Seuraava. Piirsit liian. Enää uikkareitakaan. Ei. Ite piirsi ilman, jep. No niin, tietysti. Okei. Okay. Mitä? Tää näyttää niinku tässä on tehty semmoset kunnioittavat patsaat. Niinku puolikuvat Tinkestä ja Lakosta. Missä se kunnioittava on? Kunnioittavaa. Taas mulla on noi matopötkylät päässä. Joo. Rastat tulee aina. Rastat oli alun perin tässä. Niin oli. Se on se paras. Ai, ja mulla on toi läjää tossa pään päällä. Todella kiva. Pistänkö ekan pelin käyntiin? Ole hyvä. GLHF. Ei muuta kuin onnea matkaan. GLHF, GLHF. Hyvää peliä. Hyvää peliä. Pitäkää uskaa. Heti. Älä jaksa. Ja shapeshifterikin vielä. En minä muista, miten tätä pelataan. Heti tuosta valot pois. Ja ryskä täällä näin. Kehes minä nyt on? Minä on... Miuota jännittää. Minä on nyt ryskä. Nyt tulkaa joku nyt tänne. Ja sitten piiloon tänne. Äkkiä ovia kiinni täältä. Kaksi joku on. Okei, kaksi jo tapettu. Mitä hittoa? Mä olen yllättynyt. Minkä takia sun ääni on tollanen kesäteatteri? Tämä on aito ääneni. Voi juu. Okei, ryskä on sus. O2:ssa. Sitten meni valot kiinni ja ovet kiinni sieltä, mutta mä oon engineer. Niin mä venttasin sinne kameroille ja pimeässä tuli reportti ja painoin sitä. Minä oon engineer. No vitsi, sori, jatka tarinaa. Joo. Niin, no, missä oli ruumi siis, anteeksi. Eikä ei tässä turska vaan ulos. Mitä? Turska! Rauskin spessu, okei. Hei, katokaa, tässä on tällainen juttu, että mä, Pizza, Ruho, Ryskä oltiin kaikki tuolla metpeissä. Joten pitää se jättää Namikon ja Turskeja, koska Turske kaivaa verta nenästä, niin se on Turske. Rauske eli Ryskä ja Turske meidän. Aina kun
Rauski sanoi, että hei, voidaanko vaan heittää turska ulos, niin siitä lähtee euro meidän nenäpäällistä Rauskilta. Nopeasti menee 5 000 rikki. Rauski, et kuitenkaan äänestänyt turska. En mä jaksa. En mä jaksa, hetkonen. Mä katsoin, että kuka ottaa peitin. Okei. Okay. En mene tota kautta, mä menen tänne katsomaan, ketkä menee korjaamaan. Labrassa on, niin ollaan Ryskä. Oi, oi, oi. Yes. No niin. Se oli yes. Nopea kierros. Siis, kuulla, oliko mikki auki? Ruho on kuollut. Mutta on crewmate. Siis kuunnelkaa kaverit. Niin. No. Missä Ryskä sä oot? Mä oon siellä Nodella. Eli kävin tekemään labyrintin Peetun perässä tuossa oikealla seismikillä ja sitten menin siihen Nodelle. Sitä ennen kävin laittaa avaimeen sinne reikään ylhäällä. Aika opeteltu. Niin, mä luen tästä kässäristä vai? Siis, mä en tiedä missä erimopeissa sitten pärjää. Onko kukaan nähnyt Ryskää tällä rundilla? Juttu, mitä mä näin, oli se, että mä olin tuossa keskitalossa Ruhon kanssa, kun Ruho sanoi, että se pelkäsi, että mä tapaan Rauskin edellisellä kierroksella, niin mä tiesin siitä, että se on crewmate, ja mä hengasin sen kanssa tuossa päärakennuksella, ja sit mä kävin katsomassa, että Tinke oli admin pöydällä, ja lähdin siitä niinku ylöspäin, ja huomasin, että Ruho on täällä. Okei, sitten Ruho jäi jotain niinku kykkimään tänne keskitaloon. Kun mä tulin takaisin tänne sisälle, niin Ryskän näköinen tyyppi slaissaa Ruhon mun ruudulla. Niin kun se tapahtui livenä ja sitten mä painoin heti reporttia. Eli mä oon nähnyt Tinken täällä hetki sitten ja Ryskä kertoi mun mielestä aika uskottavasti ton, mitä se on tehnyt. Mutta konfirmaan mut tästä? Ootappa nyt. Kun tässä on siis mä olin admin pöydällä ja sit mä katsoin, että Labrassa oli silloin 2 tyyppiä, niin mä lähdin sitä oikeeta, sitä alareittiä sinne. Ja silloinhan siis varmaan pystyttiin Labrasta mennä ventillä tonne admin huoneeseen. Eli mitä me päätetään siitä? Että se olisit sinä, jos sä oot ollut siellä Labrassa. Vittu, mä olisin, että mikä tää lappu tulossa, mutta joo, en minä. Mutta jos sä oot ollut siellä Labrassa. Mä äänestin Tinkeä, joku äänesti jotakin, huhhuh. Nyt mun pitää olla tosi nätisti. Täällä on tosi paljon porukkaa. Sitä tehtävää, kaukoputkitehtävää, niin Tinke kävi haistelemassa siinä. Niin kuin... Mä kävin tarkistaa, että Ryskä ja Pizza on niin kuin elossa siellä. Sit mä lähdin korjailemaan, mutta en mä ehtinyt sinne siis asti. Tinke, missä sä teit Tesla? Mä tein sen jo aikaisemmin siellä O2:n alapuolella viime roundeilla ja nyt mä menin sitten painaa sitä nappia. Oliko tää se sama rundi, milloin Yksedi tapettiin kameroille? Mä kävin ihan alussa kameroilla, sit sinne muistaakseni... Olikohan Ryskä ja Peetu pyöri just siellä, ja sit mä lähdin sieltä sinne alas O2:lle, tai sinne. Muistakaa myös edeltävä peli, jossa Tinkellä ja Ruholla oli vähän pikku riitaa, niin nyt mä luulen, että Tinke on päässyt tässä Mitä? Mä just sanoin Ruholle, että muistaa sitten, että mua ei slaissailla. Okei, nyt vaan pitää nopea saada tapettua. Okei, täällä ketään. Nyt olen syvästi järkyttynyt. Nami, oikeesti onneksi olet. Mä ajattelin, että me hävittiin tää. Ai. Kun toi oli tiekkö no, se... Mä menin siihen skanneriin ja olin silleen, että okei, Peetu kävi kattoo, että mä oon skannerissa. Ja sitten olin silleen, no se olisi voinut tappaa mut tähän, niin se ei ole varmaan Peetu. Mm. Sitten mä kävelen vähän matkaa ja se oli kuolleena siinä. Se on Tinke. Hei, Ryskä on kuollut. Se on Tinke. No, mä en ole nähnyt täällä päin muita. Kovia syytöksiä, Rauski. Se on Tinke, koska se ei tehnyt yhtään tehtävää, se juoksi kameroilta sinne. Mä oon tehnyt mun kaikki tehtävät jo. Etkä ole. Olen. Kato tota mittaria, se on läheskään täynnä. Mä oon speedrunannut. Ootko nähnyt mua mukaan ekoilla kierroksilla yhtään? Mä en ole nähnyt sua tekemässä yhtään tehtävää. Mä oon nähnyt sut admin pöydällä ekalla kierroksella, sitten kiertelemässä Villipä. Ekalla kierroksella mä en nähnyt ketään, koska kaikki oli siellä vasemmalla alhaalla ne mun tehtävät. Sitten mä tein sen Tesla-jutun ja sitten mä näin Rauskin ainoastaan silloin, kun mä painoin sitä nappia siellä. Mutta siis mä oon legit tehnyt mun kaikki tehtävät. Mä en ole nähnyt alkupelistä kauheasti ihmisiä sen takia, kun mä oon vaan speedrunannut mun tehtäviä. Miksi sä sit juoksit medpeihin? Ihan vaan kulutin aikaani. Mä näin silloin kameroista silloin, että Peetu meni sinne oikealle. Mutta en mä Nami siellä nähnyt. Niin en mä tiedä, että onko se Nami tullut sinne sit silleen, että se on tappanut se ja saa niinku self-reportti. Hei Turska, yksi kysymys. Mäkin tässä kohtaa epäilisin eniten itteni, kun en mä oon muita nähnyt, mutta se en ole mennä. Otsutta perottaa!
Totta kai se on tapahtunut. Siinä ei kiinni ole. Murska jäi kiinni jo ekas rundis. Hei. Mut mä annoin kans Tinkelle ääneni. Kaikkien näiden rundien takia mä annoin Tinkelle ääneni. Millä? Easy. Mua ei oo nähty niinku mitenkään. Tässä ei mitään järkeä. Nyt kannattaisi äänestää impostoria kovasti. Mulle se on niin rauski. Muistakaa tää. Muistetaan. Muista Turske tää. Tai sitten Namin selfie. Voi vitsi. Okei, Turske nyt. Voita. Turske pelaa nyt. Please. Katso, ettei toi rauski pääse. Ei saa mennä sinne. Tuu pois sieltä nyt. Voi roska. Heitetään se Turskekin nyt vaan. Missä vaiheessa mä oon jäänyt kiinni? Eikä rundi. Mitä mä jäin siinä kiinni? En mä tiedä, sä olit epäilyttävä. Mutta sä olin epäilyttävä. Millä tavalla olin epäilyttävä? Silleen, mä olin siis äsken tuolla... Okei, tässä on tullut tappoja. Tää riittää mulle Turskalle mun ääni. Voi roskaa. Onko nää? Ketä te äänestitte? Sua. Ei edes jäänyt mistään kiinni. Turske, käytä sun virtuaalista lahjaa. Yritin tappaa ja sit kukaan ei tuu vastaa. Ryskä. Noniin, sit ollaan crewmate. Ihan söpö pahvilaatikko. Peetu meni tonne kameroille. Ruho teki ton. Ruho ja Jykseli tuo. Sillis, Turske, Ryskä. Hetkonen! Halo. Joo, mä vähän etin eka evidenssiä lisää tähän hommaan, mutta siis haluatko sä Turske nyt harjoitella lisää sitä sun verbaalista lahjakkuutta? Mä voin harjoitella. Anna tulla. No kun mä olin kameroilla. Joo. Mä näin, että Turske hyppää eka venttiin. Totta. Ryskä tekee nätisti. Ryskä teki nätisti niinku sen tehtävä siinä vieressä. Sitten se menee napille ja no napilla on sitten Ryskän ruumis. Et sit se Turske varmaan meni tappaa sen, koska se pelkäs, että se menee lavertelemaan. Mä oon engineer ja mä tein tämän ja mä näin, että Sillis näki mun venttaavan ja Sillis on ihan hiljaa. Okay. Niin mulla on nyt epäilyt Silliksestä. Onko tässä jotain engineerejä? Joo, on. On, tässä on yksi engineer kaksi. Missä ruumis oli? Napiluona on Ryskän ruumis. Se on Sillis! Se voi olla. Ei vittu! Mä nautin niistä, että mä näytin Silliksen, että mä venttaan tästä. Mutta eihän sitä häiritse, kun se on itse tietää, että voi venttailla. Tässä on nyt niinku... Okei, tässä on nyt mun sanoa vastaan. Hyvä pelaus. Turska vastaa Sillis. Tää on 50-50. Me pitää molemmat varmaan äänestää. Hei, me voidaan äänestää tällä määrällä ihmisiä. Voi morjes. Ei ole tarpeeksi näyttää. Oi upeeta. No Sillis on toi. No se on jompikumpi. Nami on tossa. Turske seiso tuolla. Jes, hyvä Nami. Nyt ollaan täällä nätisti. B890. Oh my god, Sillis. Turske oli mun naaman edes. Ei vitsi, nyt yritä päättää kumpi se on. Jykseli on ollut siellä ylällä. Mä olin niin. Sillistä. Ja Jykseli tuntuu mulle hyvin safeiltä, mutta en tiedä miksi. Mä en oikein nähnyt mitään missään. Sä oot nähnyt mut ja Rauska. Hyvin pelattu. Kyllä. Kaikki menee nyt synkassa. Tää on nyt vähän vaikee. Pelaako pizza tän hyvin? Tuolla olisi Jykseli, mutta sen ei kannata tappaa sitä. Sitä epäillään. Ei se tappaa sen. Ruho tulee perässä. Terve, Jykseli kameroilla. Turska, oliko niin. Se mukaan muu meidän kanssa? Ei, sinä, minä ja Jykseli. Se oli just elossa siinä kameroilla. Se on Peetu. En ole se ei myyle. Se on Peetu. Jos pizza ja ruoha on mun kanssa pesi, menisi Turska heitti Silliksen, niin sä oot sinä. Pizza meni kyllä edeltä. Hei, mä oon hukannut pizzan, tai siis niin, mä luulin itse asiassa, että Rauski, sä olisit tappanut pizzan sinne, mutta sit sä tulitkin takaisin sinne labraan, eikö niin? Mä olin koko rundin teen kanssa siellä oikealla, ja nyt valojen jälkeen mä tulin tänne vasemmalle, koska mulla oli täällä vielä johtotehtävä. Samalla katoin ton kameran ja Jykseli oli siinä. Milloin tää on nyt kuollut? Sanokaa siis sitten. Alle 10 sekuntia sitten. Niin. Se on joko pizza on self-repo. Mä oon nähnyt viimeksi. Jopi missä sä olit Turska, kun toi päättyi toi rundi? Me ollaan Peetun kanssa tossa boiler roomi on kakkosen välissä. Ollaan minä ja Peetu nyt. No heitetään se ihmispizza sitten. Jos sä voit vouchaa sitä, että sä olit Peetun kanssa, niin sit Peetu on sitten. Se on pizza. Itse tässä on liian hyviä pelaajia. No ei. Pizza on tosi hyvä muus. Ei. Ei toiminut tällä porukalla. On tosi nopea. Ja välkky kaveri myös. Yes. Hyvin pelattu. No niin! Let's go!
Ai että kun meni smoothisti. Rauski meni napilluun. Wait, mihin toi menee? Mihin toi menee? Mihin toi menee? Menee tänne. Halo? Ryskä, mistä sä löysit? Koska Tinke on tappanut tai jonnekin. Tinke on tappanut tai jonnekin. Explain Tinke. Tinke on tappanut tai. Tinke on tän tappanut jonnekin, koska mä näen itseni kameroista. Okei, olit se sama aikaa vielä kameroilla kuin minäkin olin, kun se venttasi siellä joo, joo, oikealla seisomikilla. Joo, mä olin vielä. Ja sit okay, mä lähdin etteen, että missä on Tinke. Joo. Kaksi Tinkeä. Joo, kaksi Tinkeä on ja toinen on tappanut Peetun Medbanesien skännille. Okei, no niin. Olit sä Tinke tuossa äsken siinä Vitalsin ovella? Joo, siis mä... Niin just, olit sinä... Joo, se olin minä. Onko mä uskon tätä? Tää tappo on pakko olla melkein aika tuore, koska mä just itse kävin Medbayssä hetki sitten. Missä päin se siellä oli? Vai missä ihan siis se skannerin päällä. Nopea kysymys, Rauski. Viime rundilla kävitkö muuten siellä puuhuoneella kuin ihan lopussa? Ja mä varmaan, että yksi... Koska itseni sä oot se murhaaja. Ei ole tää, mitä ihtoa. Muista, mitä sanoin. Okei, okay, okei. Okay. Tässä alussa mulla on safe, tehdään vähän tehtäviä. Yes. Ja sit valot menee. Ketkä sitä korjaa? Turske, Ryskä. Jykseli tulee tuolta alhaalta päin. Huhuu, okei. Okay. Hetkonen. Okei, tää oli villi. Joo. Okei. No, Ryskä. Tää ruumis on ihan siinä, mikä se on siinä ihan keskellä. Siinä sähkön alapuolella. Siinä, onko se komssit vai mikä se on siinä yläpuolella? Joo. Joo. Onko kellään mitään hajua, niin kuin miten tuore tää on? Mä näin Silliksen weaponsin kohdalla jossain kohtaa. Vaikea sanoa. Joo, missä Rauski on tällä hetkellä? Medbay. Minäkään. Teoriassa, jos ruho oli väärin, niin sit... Pakko mutta muistetaan äänestä. Nyt, että Jyksedi on epäilty kans tosi paljon. Niin, jostain ekasta rundista. Oots, kuka se nyt on? Ryskää mä haluisin no, luottaa. Niin. En uskalla. No se saakeli Jyksedi. Ets. Älkää jaksako! Hyvin pelattu kyllä. Mitä? Niin sanottu Mira GG. Mä pääsen käyttämään kahvilaatikko-kostyymiä. Suorituksesta mä laitan kaksi tekstiviestiä numeroon 16499. Mä kuutun. Ei, nää makkaan kuitenkin, tää on vika. Okei, mä en päässyt. Moi moi. No, mä oon nyt sit vissiin jossain buualla. Hyvänenä päivää. Oot selostajana sitten. Tätä mä halusin päästä tekemään. Mä halusin olla pahvilaatikko muitten pahvilaatikkojen kanssa. This is what I wanted. That's what I wanted to do. Ai, kun Miraho on aina niin hauska. Ja nopea. Ja se oli Tinke. Mä oon tosi hämmentynyt, että Sillis on oranssi. Joo, mutta se oli Tinke se tappaja. Millä tavalla? Mä olin Peetun kanssa tuolla pohjoisessa. Sä oot ainut muu henkilö, joka on juossut noit checkpointteja pitkin sinne Silliksen kanssa oikealla alas. Mut mä oon Peetun kanssa pohjoisessa. Joo, mäkin skippaan, Rauski, jos tiedät mitä tarkoitan. Sanat on ymmärtämättä. Mitä vittua? Mä en tajua mitään. Kuka on ton Namille ääni? Eli siis ilkeää. Mä menen nyt takaisin tänne. Peetu, sä näit sen. Näitkö? Joo, näin. Turske tuli sinne huoneeseen ja killasi siihen Rauski mennenä eteen. Joo. Ai, se oli voin Tinke. Voin konfirmaa. Ai, Tinke. Kuulitte jotain nauru hänen äänessä ja hän äänesti mua heti. Koska mä näin, kun sä nauruit mun nenä eteen. Sanat on ymmärtämättä. Me ollaan admin huoneessa. Mä oon niin siellä pöydällä. Mä oon tullut ihan just. Niin. Ja sä et varmaan nähnyt Peetua. Sä et varmaan nähnyt Peetua. Sama konsepti tuskataan, että sä oot tullut ihan just, kun siinä sun tekemässä podcastissa. Sä et onko se Peetu ja Tinke? Sä et onko varmaan se nähnyt, että Peetu oli siellä takana. Miksi Turska ei sano, että se on Peetu ja Tinke? Koska mä en oo impo. Sama sanaton ymmärtämättömyys, niin mä oon jo äänestänyt
skippiä. Mä en ole ikinä, tämä on toka kertaa, kun mä pelaan tätä mappia, ja äsken mä ammuin 20 kertaa siellä alhaalla semmos vihreässä jutussa, sen jälkeen Namikoliiksi tuli pelaan sitä. Hei, nyt mä uskon. Oh no. Miksi sä valehtelet? Hei, Peetu ja Tinke. Voi vittu, miten tää järjestää mua? Good. Turska ei osaa oikeasti sanoa jotain tehtävää tästä. Se on ihan totta. Jos tässä on weponsia. Hei, tässä on weponsia. Mikki auki sulla. 4, 3, 2, 1. Mä sanoin! Hyvä. Hyvä Peetu! Mitä tässä tapahtuu? Peetu! Onneksi sä luet ajatuksia. Tää kemia toimi. Tää oli tosi hyvä. Luvattu rotta. Kyllä. Tää oli niin täydellinen. Tää oli niinku oppikirjamaista. Peetu, missä sä oot oppinut valehtelemaan noin? Valehteletko sä aina minulle noin? Joka päivä. Hei, milloin Mira HQ Impostorit voittaa? Onko se on kyllä totta? Silloin kun mua ei kuunnella! Joo, Ruho Third Impostorina jättää tulematta peliin, niin silloin ne voittaa. Siis mä oon pahoillani, mä olin lahjoittamassa silloin nenäpäivä lippaa. Sitä kuulostaa sit, kun mä olisin nyt impoja sanomassa. Joo, kuulostaa kyllä tekosyyn. Mutta tää oli totta. Kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tykkäsit siitä. Muista laittaa peukku ylös, jos tykkäsit, ja tilata alhaalta kanavaa. Me nähdään seuraavassa videossa, joten siihen asti. Hei, puti, hei!